tuo esiintyä yleisölle. On se ihan huikeeta. Pääsee jakamaan tarinoita ihmisille ja pääsee luomaan kokemuksia. Henkilökohtaisesti se myös on ajoittain hyvinkin terapeuttista, koska lavalla voi tehdä asioita, mikä ei välttämättä ole tavallisessa elämässä sosiaalisesti hyväksyttävää. Siinä voi niin kuin tutustua ja tutkia myös niin kuin omia synkkiä puolia turvallisessa ja ohjatussa ympäristössä. Acche tardi, struggi l'infamenino, rendi altrui la salute. Se on huikeeta ja se on tosi vapauttavaa ja musta tuntuu, että se on tärkeää.